Tehdäänpä perus MTR-lohkolla toteutettu moottoriohjaus ja mä oon tänne valmiiksi tehnyt tämmöisen pohjan, jossa mainittiinkin, että tässä on tarkoitus tehdä MTR-lohko moottoriohjaus käyntitiedolla. Käyntitiedollahan tarkoittaa siis sitä takaisinkytkentätietoa, joka tyypillisesti oikeassa prosessissa tuodaan sähkökeskukselta takaisin tänne ohjausohjelmaan, joka kertoo, että lähtikö se moottori, jota ohjataan, niin käyntiin vai ei. Ja jos mä ensiksi lätkäsen tänne tuon moottoritoimilohkon, täällähän on erityyppisiä valittavana. Mä otan tämän simppeleimmän nyt tästä. Ja näistäkin 3 vaihtoehdosta vielä tuon simppeleimmän, koska mä ei tulla tarviimaan tämän kummempaa. Pistän sen tuohon keskelle ja laitan numeroksi 100, jotta mahtuu niitä CCOB-lohkoja sitten ennen moottoritoimilohkoa myöskin. Tag-koodiksi mä oon tuolla jo antanut koko moduulin nimeksi tämmöisen kuin TH-M102, niin en käytä nyt tällä kertaa mahtikäskyä muuttamaan tätä, vaan pistän heti tänne tämän positiotunnuksen kohdalle. Ja muistakaa jättää tänne tämä PR2-alku sitten tähän, se on sillä tarpeen, jotta saadaan käyttöliittymäkin sitten tehtyä oikein. Time to on ja time to off, niin nämä ajat sekunneissa tarkoittaa sitä, että kun tämä toimilohko on lähettänyt ohjausviestillä tiedon, että käynnistetään moottori tai pysäytetään moottori, niin miten äkkiä tuon INS-tilatiedon pitää sitten vastaavasti näyttää, että se moottori oikeasti lähti käyntiin tai sitten se oikeasti pysähtyi. Ja niin kuin mainittiin, niin tyypillisesti se käyntitieto moottorilta ei tule mistään semmoista anturista, joka oikeasti kertoisi, että pyöriikö siellä moottoriakseli vai ei, vaan ihan järkiään niin se käyntitieto tuodaan sähkökeskukselta, siltä kontaktorilta, joka ohjaa sitä paksua sähköä sille moottorille. Ja siellä on sitten yksi ylimääräinen apukosketin sitä varten, että siltä apukoskettimelta tuodaan sitten tänne toimilohkolle se tieto, että vetikö se kontaktori vai ei. Valvonta-ajalla, joka on erikseen määriteltävissä käynnistyssuuntaan ja pysäytyssuuntaan, niin voidaan sitten määritellä, että miten pitkään jäädään odottelemaan sitä INS-tiedon muuttumista halutuksi ennen kuin tehdään hälytys. Ja tämä 4 sekuntia on tyypillisesti ihan hyvä aika, koska se kontaktihan vettää sillä muutamassa 10 millisekunnissa ja 4 sekuntia on vallan riittävä tuo. No sitten käsimanuaali vaihdot, että onko ne sallittuja vai ei. Mehän tarkoittaa sitä, että se moottoriohjaus voi olla joko valvoon ohjauksen takana, jolloin sanotaan, että se on manuaalilla, tai sitten se voi olla ohjelmallisen ohjauksen takana, eli esimerkiksi vaikka sekvenssiohjauksen takana, jolloin sanotaan, että se on automaatilla, niin tässä nyt sallitaan vain ykkösillä vaihdot näiden 2 tilan välillä. Eli ainut, mitä mä muutin tänne, oli tuo suoritusjärjestys tälle toimilohkolle ja sitten tuo positiotunnus. Ja täältähän se sitten näyttää. No sitten tähän perusmoottoriohjaukseen niin tarvitaan tietenkin se lähtöohjaus, eli mulla olisi nyt oletuksena, että tässä käytetään näitä meidän vanhan tyyppisiä binäärilähtöjä, eli tuo Centralized IO on meillä tällä Labrassa vielä käytössä näillä kursseilla, niin otetaan sieltä tuo Bow 8 tyyppinen lähtö. Ja nyt tällä on 2 vaihtoehtoa, niin näiden 2 vaihtoehdon välinen ero on se, että onko tuo ohjauspiste BO-tyyppinen, eli tuommoinen pinkin värinen, vai BIN-tyyppinen, eli tuommoinen mustan värinen. Eli kun katsotaan tätä MTR-lohkon ohjauspisteitä, niin täällä on pinkin värinen tuo on lähtö, jotenka tämä mätsää sen kanssa hyvin yhteen, jotenka valitaan se ja laitetaan se tuohon kohtaan. Konfiguroidaan sille sopiva nimi. Taas voitaisiin käyttää mahtikäskyä, eli sitä edit-gedittiä, mutta mä nyt syötän tämän tässä käsiin. .o siellä on merkkaamassa, että kysymys on lähtömoduulista. Pikkinumero. Te käytätte projekteissa tietenkin omia kehikkonumeroita ja korttinumeroita ja kanavanumeroita. Mä oon varannut tälle kehikon 15. Korttipaikaksi laitan 567 on mulla Bow 8 korttipaikka.
korttipaikka käytössä ja sitten otan ensimmäisen kanavan siltä kortilta käyttöön, eli kanava numero 0. Ja väylä on tässä meidän prosessiasemassa niin aina tuo 2. Meillä ei ole muuta kuin yksi prosessiväylä, joka on FPC-korttipaikan 2 takana. Ja kommenttiteksti, niin tämä olisi vaikka nyt sitten sekoitin moottorin ohjaus. Ja sitten vedetään viivat ihan suoraan onnista tänne C-lähtöön. Ja sitten takaisin kytkentä tuolta CB-tiedosta tuonne on B. Ja nyt vaikka tuossa lukee, että feedback tässä Bow8, niin tuo ei tarkoita sitä, että tämä Bow8 osaisi millään tavalla hahmottaa sitä, että käykö se moottori siellä oikeasti vai ei. Eikä edes tiedä, että onko se sähkökeskus siellä älyssä, eli onko siellä sähköt päällä. Tämä CB tarkoittaa vain sitä, että onko tämä Bow8-kortti älyssään, eli onko siinä vikoja vai ei. Jos Bow8-kortissa on jotakin vikkaa, niin tässä CB feedback-tiedossa on silloin vikapiti päällä ja tämä MTR-lohko saa sitten sitä kautta tiedon, että se ohjaus todennäköisesti ei sitten toimi. Normaalitilanteessa, jos kaikki menee ok, niin aina kun täältä on lähdöstä lähtee 1 tai 0, niin tänne on B tulee hetken päästä takaisin sieltä Bow8 vikapititön 1 tai 0. No sitten se käyntitieto, joka ei siis ole mikään käynnistyskäsky, vaan käyntitieto, että lähtikö se käyntiin se moottori vai ei, niin sille otetaan sitten oma Bow8-kanava ja otan ihan tämmöisen perusmallin ja laitan sen tänne INSin kanssa samalle tasolle. Vaihan tämän positiotunnuksen taas ihan manuaalisesti nyt tällä kertaa ja annan osoitteet. Mulla on pikki 15 käytössä, korttipaikkana on tuo 5 ja kanavana on 0 ja FPC on edelleenkin 2. Nämä ulotusparametrit saa olla sillä niin kuin ne on ihan hyvät. Ja tämä on sitten taas sekoitin moottorin käyntitieto. Nimenomaan käyntitieto, ei käynnistyskäsky. Ja tapana on laittaa CCO-lohko tänne tulokortin perään ja numeroksi laitan sille 10, mitään muuta en täällä muuta, koska tämän tarkoituksena on pelkästään vaan välittää Bow8-tieto tänne moduulin sisään ja eteenpäin sitten tänne INS tuloon MTR-lohkossa. Tämä ei ole pakollinen tämä CCOB-lohko, mutta joissakin simulointitilanteissa niin se on ihan kätevä, että semmoinen siellä on. Ja tässä nyt on perus MTR-ohjaus tehty niin, että täällä on näkyvissä nämä ohjauskytkentäpisteet ja sitten tuo INS käyntitieto tuodaan kentältä ja ohjaus lähtee kentälle Bow8 kautta ja sieltä tulee takaisin kytkentätieto tuonne on B. No miten tätä sitten käynnistetään ja pysäytetään tätä moottoria, niin se tapahtuu sitten tuolta M- tai A-bitin kautta. Ja MA-bitillä valitaan, että kumpi näistä kahdesta on se, jota tämä MTR-lohko seuraa. Jos MA-bitissä on 0, niin silloin MTR-lohko kyttää tuota M-tuloa ja pistää moottoria käyntiin ja seis sen mukaan, että onko täällä M-ssä 1 vai 0. 1 käyntiin, 0 seis. Sitten jos MA-bitissä on 1, niin silloin sanotaan, että tämä MTR-lohko on automaatilla, ei enää manuaalilla, vaan automaatilla, jolloin se siirtyykin kyttäämään tätä A-tuloa. Ja sen mukaan sitten, jos A-tulossa on 1, niin se pyrkii käynnistämään tuon moottorin pistämällä on lähtöön 1. Ja jää odottamaan, että INSin nousee kans 1 sen merkiksi, että se moottori saa sitten sähköt päälle. Ja 0 on muuttuu 0 ja INSissä odotetaan, että sieltä tulisi 0. Valvoma-ohjausta varten niin meidän pitää tehdä tänne käyttöön liittyvät moduulit. Ja käyttöön liittyvät moduulit taas löytyy tältä modules-valikosta. Ja mitä me tullaan tarviimaan, niin on tuo positiomoduuli, joka tulee sisältämään tähän kyseisen laitteen tekstitiedot. Ja sitten event, eli tapahtuma moduuli, jolla konfiguroidaan sitten hälytykset tähän moottoriin liittyen. Ja ne hälytykset on hyvä olla siellä aina mukana konfattuna,
Muun muassa just sen takia, että jos vaikka tuo POU8-kortti menee rikki ja tämä on B rupeaa näyttää vikabittejä, niin siitä tulee sitten hälytys ja operaattori näkee, että aha, nyt on jotakin vielä. Tai sitten jos tämä INS takaisin kytketty käyntitieto ei tottele, eli sieltä ei tule käyntiin lähteneen moottorin ykköstä tai pysäytetyn moottorin nollaa silloin kun pitäisi, niin saadaan myöskin se hälytys. Pistetään ensin nämä tekstitiedot, positiomoduuli, ja täältä otetaan sitten samantyyppinen. Jos meillä olisi MTR2-lohko ollut tässä käytössä, eikä tämä perus MTR, vaan MTR2, niin huomaatte, että täällä ei ole positiomoduuleissa kuitenkaan niin olemassa MTR2-vaihtoehtoa, niin silloin käytettäisiin tätä MTR-lohkoa. MGV-moduuleista niin on olemassa erikseen positiomoduulit MGV ja MGV2, jolloin sen mukaan mitä FPGAn toimilohkoa on käytetty, niin pistetään sitten positiomoduulikin vastaavasti. Mutta tosiaan MTR:ssä niin sekä MTR että MTR2 että MTR-E-lohkot, niin niiden yhteydessä käytetään tätä perus MTR-positiomoduulia. Ja tyypillisestihän nämä käyttöliittymämoduulit pistetään tänne sen toimilohkon lähelle, johon ne liittyy. Toiminnan kannalta niin sillä ei ole merkitystä missä ne on, mutta näin niin kuin dokumentointimielessä halutaan osoittaa, että tämä positiomoduuli liittyy nyt nimenomaan tähän MTR-lohkoon, niin se pistetään fyysisesti tuohon lähelle. Ja täällä nyt sitten tätä positiotunnusta on useammassa kohtaa, niin mä tykkään käyttää taas sitten sitä mahtikäskyä näiden muuttamiseen, eli jätän nuo tag-koodit, mitä täällä on, niin toistaiseksi vielä muuttamatta. Valvomotunnus pitää muistaa muuttaa. Meillä on täällä Labrassa käytössä G-järjestelmä ja meillä on yksi valvomo, joka on G1, niin se pitää tuohon muistaa vaihtaa. A1, jos siihen laittaa, niin silloin se moduuli ei lataannut tuonne meidän oikeaan valvomoasemaan ja tämä positiomoduuli jää käyttämättä. Ja täällä hyvin moni juttu niin on valmiiksi semmoisessa kuosissa, että tarvitsee muuttaa, mutta nämä nimitekstit 1 ja 3, niin nämä on tyypillisesti oletusarvoisesti käytössä ja näihin pitäisi laittaa sitten kuvaavat tekstit, jotka sen positiotunnuksen kanssa yhdessä niin yksilöi tämän piirin niin, että käyttäjä esimerkiksi valvomossa niin se prosessiohjaaja tietää sitten, että kun tämmöinen tekstille lävähtää sinne vaikka hälytysnäyttöön, niin se tietää, että mistä nyt on kysymys. Ja tämä laite oli mulla nyt sitten sekoitinmoottori, niin mä pistän tänne sekoitinmoottori. Voisi riittää pelkkä sekoitinkin sinällään. Moottori. Ja se, mikä ero näillä on näillä ykkös- ja kolmostekstillä, niin on tässä merkkionon pituudessa, että näitä käytetään eri paikoissa. Semmoisissa paikoissa, missä on tilaa vaan tuo 14 merkkiä, niin siellä käytetään nametext 1, ja paikoissa, missä on enemmän tilaa, niin käytetään tätä 20 merkin, maksimissaan 20 merkin mittaista nimitekstiä. Mutta nämä nyt saa olla lyhyemmätkin. Nyt mä vaan tarkistan, että tämä teksti täällä ei ole yli 14 merkin pituinen. Moduuli ei metsäkistä läpi, jos nämä on liian pitkiä nämä tekstit. Siellä on 2 kirjainta liikaa, jotenka lyhennän tämän näin. Sekoitin muotto. Se on nyt 13 merkkiä. Sitten on taas positiotunnus. Operating module name, se saa olla tuolle, niin kuin se on operability of tag, eli voiko operaattori esimerkiksi vaikka käynnistää tai pysäyttää tämän moottorin, niin 1 tarkoittaa, että kyllä saa, ja näinhän se tarkoitus on. Moottoritoimilohkoon on mahdollista kytkeä myöskin virtamittaus. Että jos on tämmöinen isotehoinen laite, niin voidaan haluta, että sen syömä virta niin näkyisi myöskin käyttöliittymässä. Tämä MTR-lohko niin mahdollistaa sen, mutta tässä versiossa, minkä mä otin käyttöön, niin täällä ei ole sille virtamittaukselle kytkentäpaikkaa, joten tällä virtayksikölläkään ei ole sitten merkitystä, eikä myöskään monella desimalla sitä näytetään. Hierarchy Code of Display, niin tähän merkitään se kuvanimi, josta tätä moottoria voidaan operoida. Ja täällä on semmoinen ajatus, että jos tästä moottorista tulee hälytys, niin sieltä hälytyslistasta klikkaamalla saadaan sitten näkyviin tässä annettu kuva. Ja se kuva pitäisi tietenkin olla semmoinen, mistä operaattori pystyy katsomaan, että mikä on prosessitilanne tämän moottorin ympäristössä.
Ja jos mä nyt tähän laitan sitten vaikkapa tämmöisen kuin GD ja G1, eli tulisin tekemään tämmöisen käyttöön liittymäkuvan kuin TH-malli, niin laitan tähän tämmöisen. Sitten näissä on mahdollista olla näissä moottoritoimilohkossa niin erilaisia lukitustietoja, ja tänne on oletuksena jätetty sitten tänne pohjaan niin tämmöiset lämpösuoja- ja turvakytkin tiedot esitäytettynä. Ja kustakin lukitustiedosta niin on 3 tämmöistä merkintää. On 2-kirjaiminen lyhenne, sitten on 9-kirjaiminen nimi ja 15-kirjaiminen tarkempi kuvaus, että mistä siinä on kysymys. Näissä pohjissa on vähän hassusti tässä versiossa, että nämä 2-kirjaimiset lyhenteet on suomenkielisiä. Eli esimerkiksi tämä niin, suojakosketinko tämä nyt on, lämpösuoja. Ja sitten englanniksi on kuitenkin nämä pidemmät tekstit. Ja TK, niin kuin turvakytki suomeksi, ja sitten safety switch englanniksi. Ja jos tähän moottoriin ei ole tarkoitus kytkeä tämmöisiä lukituksia kuin lämpörelö ja suojakytki, niin nämä olisi syytä jättää tyhjäksi silloin, jotta se käyttäjä ei luule, että tämmöiset ominaisuudet siellä olisi olemassa. Jos siellä nimittäin siellä käyttöliittymässä näkyy tämmöiset tekstit, niin se käyttäjä voi luulla, että siellä olisi mahdollista tulla lämpösuojan laukaisu tai sitten turvakytkin laukaisu tämän kyseisen moottorin yhteydessä, mutta jos meillä nyt ei ole niitä kytkettynä, niin kuin tässä symbolissa itse ei edes ole paikkaa niille E-lukituksille, E1, E2, E3, E4, E5 ja E6, niin mä otan nuo tekstit tuolta pois. Sitten mistä asioista tehdään hälytyksiä, niin nämä tässä meidän tapauksessa niin on hyviä nämä oletusarvot, eli meillä ei tule olemaan pakko-ohjauksia, niin niistä ei tehdä hälytyksiä, 0 tarkoittaa, että ei tehdä hälytystä. VD Watchdog, eli vahtikoira, tarkoittaa semmoista yleisvikaa. Eikö jos tuossa MTR-lohkossa käy vaikka sillä tavalla, että tuo on B-tieto, niin sinne tulee vikabittejä, niin tämä vahtikoira-hälytys aktivoituu silloin, jos se on konfattu olemaan. 1 tarkoittaa, että se on konfattu hälytykseksi. 2 olisi, että sieltä tulisi pelkästään ilmoitus, eli semmoinen niin kuin tiedoksianto, mutta ei vilkutettaisi punaisella mitään. No jos siellä joku boukasikortti menee rikki, niin kyllä sitä hälytys saa tulla, eli tuo oletusarvoinen 1 on siinä hyvä. Sitten on noista virtamittauksista, että jos meillä olisi virtamittaus käytöstä, niin siellä olisi 2 hälytysrajaa mahdollista konfata päälle, mutta meillä ei ole käytössä virtahälytyksiä, niin pistetään sinne 0. Ja sitten nuo E1 ja E2, nämä on nyt niitä, mitkä mä poistin täältä ne tekstit, eli se oli se lämpörille ja sitten turvakytkin, niin mä en sitten konfaa niille myöskään hälytyksiä, koska ne ei mulla nyt tällä moottorilla ole käytössä. Mä pistän tänne 0. Ja operaattorin seuranta, onko ne käytössä vai ei. Nämä on sitten aina tehdaskohtaisia, että miten näitä otetaan käyttöön tai ei, mutta mä en nyt niitä ota käyttöön. Operating area, tämä on siis prosessialue, ja tämäkin te katso sitten sillä tehtaalla taas, että mihin operointialueeseen tai prosessialueeseen ne muut piirit siinä samassa prosessialueessa on laitettu kuulumaan. Tämä on ihan tämmöinen numeroparametri, mikä annetaan tähän. Ja nyt voisi vaikka, muista minkä mä oon varannut tälle projektille, mutta mä laitan tänne vaikkapa 16. Ja positiotyyppi, niin antakaa olla se, mikä siellä oletuksena on. Tässä tapauksessa siellä on MTR-POS, niin älkää menkö muuttamaan niin se toimii oikein. Siinä olisi tuo. Siirrän sitä pikkusen ylöspäin, kun tuo menee tuo teksti tuohon päälle. No sitten tehdään vielä hälytysmoduuli. Ja täältä myöskin valitaan sitten lähinnä sopiva, eli MTR-lohkolle, niin tulee MTR-hälytysmoduuli. Lätkäsen sen tuohon viereen. Positiotunnuksen muutan sitten taas mahtikäskyllä. Valvotunnus edelleenkin on G1. Ja tänne hälytys- ja ilmoitusalue niin pistetään sama, mikä tuonne positiomoduuliin laitettiin operating area numeroksi, eli 16 ja 16.
Ja sitten täällä konfiguroidaan, että mitä hälytyksiä oikeasti generoidaan tällä hälytysmoduulilla. Ja tämä on vähän hassua, että tämä niin kahdessa paikassa tämä samantyyppinen asia konfataan, mutta tämä nyt vaan on niin. Ja nämä hälytys- ja positiomoduulin tiedot pitäisi vastata toisiaan, eli kun mulla ei olla fonista eikä foffista tarkoitus tehdä hälytystä, positiomoduuliin jätin tuon nollan noihin, niin tähänkin pitää laittaa nollat. Vahtikoodasta tehdään hälytys, eli sinne jätettiin ykkönen, niin tähänkin jätetään ykkönen. Virtamittauksesta ei tehdä hälytyksiä, niin tähänkin laitetaan nollat. Ja nuo E1 ja E2, eli ne oli oletuksena ne lämpösuoja ja sitten turvakytken, niin tässä tapauksessa ei tehty niitä hälytystekstejä, niin ei tehdä sitten myöskään niitä varsinaisia hälytyksiä. Ja tyypillisesti näihin muihin ei tarvitse koskea. Teillä voi tehdaskohtaisesti tai asiakaskohtaisesti olla sitten jotkut speksit, mitä tänne pitää muuttaa, mutta tyypillisesti niihin ei tarvitse muuttaa mitään. Ja sitten pitää muistaa vielä käyttää mahtikäskyä, eli mulla se tag code on siellä edelleenkin positiotunnuksen sijalla, ja mä nyt tässä käytän pikkusen erilaista mahtikäskyä. Voisin käyttää tätä edit-kedittiäkin, se tässäkin toimisi ihan yhtä lailla, mutta mä nyt käytän tätä sedittiä, niin tulee sekin käsiteltyä samalla. Eli otan edit, sedit. Ja tää on muuten sama kuin gedit, mutta tässä vaan valitaan, että mihin kohteisiin se muuttuminen tapahtuu. Eli tämä on niinku gedit, mutta tässä valitaan nyt esimerkiksi mä haluan vaan pelkästään näissä kahdessa palikassa muuttaa ne tag-koodit positiotunnuksiksi, niin mä valkkaan nämä. Täällä se kysyy edelleenkin, että select entities, mutta mä en halua valita, niin mä painan enteriä tässä vaiheessa. Sitten se kysyy, että mikä merkkijono muutetaan. Mä haluan muuttaa kaikki tag-koodit, niin TH-M102. Ja nyt se sanoo, että tuli 4 muutosta. Ja kun käydään kurkkaamassa, niin tännehän on tullut nyt 3 paikkaan tuossa tuo positiotunnus. Ja hälytysmodulissa on sitten vain 1 paikka, mihin se muutos on tullut. Eli edit, sedit, niin sillä pystytään valittamaan, että mihin kaikkialle se maailmanlaajuinen muutos, vähän niin kuin gedit-muutos tapahtuu, että kaikkiin, joka paikkaan sitä muutosta ei tehdä. Tässä tapauksessa mä olisin tietenkin voinut ihan sitä edit-kedittiäkin käyttää, mutta halusin nyt näyttää tuonkin vaihtoehdon. Siinäpä se nyt tämä perusmoottoriohjaus on valmis. Mä voisin tämän ajaa checkin läpi. Sukset tuli, talletan ja mä laitan tämän nyt suoraan sitten tonne repositoriin, koska mulla on tarkoitus testata tämä tässä samoin tein. Eikä testaaminenhan tapahtuu aina sillä tavalla, että moduuli ladataan oikeasti tuonne prosessiasemalle, ja prosessiasemalle moduuli voi ladata vasta, kun se on tällä repositoriossa. Jos mä laittaisin sen tuonne työtilaan Timo hei, niin sieltä sitä ei voida ladata sinne prosessiasemalle. Eikä talletan tämän nyt suoraan tuonne repositorioon. Ja se vissiin meni sinne. Mä hoidan latauksen myöskin samalla tässä, että mä lataan sinne prosessiasemalle tämän. Ja itse asiassa nämä käyttöliittymämoduulithan ei mene prosessiasemalle, vaan ne menee sinne käyttöliittymäasemille. Mutta ne menee tällä samalla käskyllä kaikki. Eli download real. Ja oikeastaan mä voisin laittaa periaatteessa seurannan päälle, että mitä siellä tapahtuu siellä prosessiasemalla. Ja mä laitan GP01 seurannan tänne päälle. Ja tänne tulee sitten tuo 4.44.1 kaikista noista moduuleista, eli se .f-loppunen toimintamoduuli, sitten .i-loppunen input-moduuli, .o-loppunen output-moduuli, ja ne käyttöliittymämoduulit taas, niin ne ei näy tässä GP01 logissa, koska ne menee eri asemalle. Ja tämä taas ei liity nyt suoranaisesti millään tavalla tuohon mun moduuliin, vaan tämä on joku muu virhe, mitä se nyt hoksaattaa kuitenkin, että sillä on tämmöinen kytkentävirhe jossakin tuommoisessa moduulissa olemassa sitten edelleenkin. 000 tarkoittaa taas, että tämä mun komento on nyt sitten käsitelty. No nyt kun tämä moduuli on ladattu järjestelmään, niin voidaan testata, miten tämä toimii. Eli menen tänne testitilaan, pistän tänne mittapisteitä, laitan vaikka
näihin kaikkiin ja tuohon. Ja sitten voisin oikeastaan käyttöliittymästäkin katsoa, miltä tämä näyttää tämä moduli siellä päässä. Eikä aukaisen tämän käyttöliittymän DNA Operate Clientin. Ja nyt kun mulla ei ole tehty sitä semmoista kuvaa, jossa tämä moottoripiiri oikeasti näkyisi, niin mä en pysty täältä siis valkkaamaan sitä TH-mallia, kun semmoista ei vielä ole olemassa, ei ainakaan pitäisi olla. Jos mä tänne kirjoitan GD 2.G1 2.TH-malli, niin valittua kuvaa ei ole. Mutta mä pystyn silti poimimaan tämän moottoritoimilohkon operointi-ikkunan tänne klikkaamalla tyhjältä alueelta hiiren kakkospainikkeella, valittamalla kunnossapito ja positioselain. Ja sitten annan tänne positiotunnukseksi niin tuon oman moottorin positiotunnuksen, eli TH-M102. Jätän nuo tähdet tuonne, mitä siellä alun perin olikin, pistän nyt etsi. Ja se löytää siltä nyt sitten 2 tietopistettä, jotka sopii tähän. Näistä on ihan sama kumman ottaa. Ne molemmat viittaa itsensä tuohon MTR-lohkoon. Ja otan sitten tuosta hiiren kakkospainikkeella ja piiri-ikkuna. Eli tämän positioselämän kautta saadaan näitä yksittäisiä toimilaitteita tänne näkyviin. Ja siellä näyttää hälytys olevan päällä, eli tuo oranssi väri tuolla vilkkuu. Minkä takia se vilkkuu siellä? Se vilkkuu sen takia, että täällä on tuossa INS tulossa vika ja samoin on vika täällä on B:ssä, eli tuo 0 plus 48 tarkoittaa sitä, että se binääritieto on 0 offilla, mutta sitten sulussa on sitten vikabittejä, eli siellä on jotakin vikabittejä päällä ja siitä johtuu nyt tuo hälytyskin sitten. Mä voin sen hälytyksen kuitata, eli tuosta kuittaa niin, että se vilkkuminen loppuu, mutta se itse vikahan ei ole poistunut minnekään, niin sen takia tuo jää vielä näyttää oranssia väriä. Tämä M tässä on moottorin tunnus, tuo M tuossa on manuaaliohjauksen tunnus, eli tämä on nyt manuaaliohjauksella tämä moottori. Manuaaliohjaus tarkoittaa sitä, että operaattori voi tätä käynnistää ja pysäyttää tätä moottoria, tai voisi käynnistää ja pysäyttää, jos tämä olisi kunnossa tämä laite. Nyt kun se on vialla ja hälyttää, niin operaattori ei sitä saa käyntiin. Ja tästä tuplaväkäisestä kun klikataan, niin saadaan sitten vielä tarkempia tietoja tänne. Tämä näkyy vähän hassusti nyt näin zoomattuna. Mutta tuossa näkyy tuo hälytyksen syy, eli valvontahäiriö on päällä. Käyntitila on pois päältä, mutta violetti tarkoittaa, että siinä on jotakin vikkaa. Ja sitten mitä vikoja tässä on, niin tilatieto, siinä on vika 6. Ja kun katsotaan tuosta iistä, mitä se tarkoittaa, johdettu vika, eli tämmöinen joku mystinen vika siinä. Poistetaanpa tuo vika täältä tällä testimoodilla. Eli mä voin näitä IO-moduleita simuloida antamalla tänne FP-kädiin käskyn simulate. Eli tällä vasemmassa alareunassa, niin tänne mä kirjoitan nyt, että simulate. Ja painaa enteriä, kysyy, että select entities, niin tässä pitää valita sitten joku tämmöinen IO-moduli. Ja tämä BIU8 on nyt se, mitä mä haluan simuloida. Mä voisin mennä tuonne IO-kehikollekin ja sieltä naksutella tätä binääripittiä, mutta käy vähän näppärämmin, kun mä sen tästä simuloin. Mä joka tapauksessa haluan simuloida tämän tietoa, niin mä pistän tuon seksibitin päälle. Tää seksä ei nyt oikeasti ole se, miltä se kuulostaa, vaan tämä on Simulate External bitti. Ja mä pistän tämän seksibitin päälle, niin se mahdollistaa sen, että mä voin itse käskeä ja huijata tämän BIU8 tilan 1 tai 0. Ja mä nyt huijaan tämän vielä 0. Laitan tuon 0. Seksissä on siis tuo rasti ja nyt pistän nyt apply. Niin nyt tänne pitäisi tulla näkyviin sitten, että tilatieto on edelleenkin 0. Vikabittejä on päällä, mutta tällä kertaa vikabitit on 128, mikä tarkoittaa siis tätä simulointitietoa. Ja se ei ole niinku semmoinen vika, vaan se on semmoinen ominaisuus. No täältähän tuo hälytys ei kuitenkaan poistunut. Ja se taas sitten johtuu siitä, että tässä on edelleenkin vikkaa tässä laitteessa. Täältä on B:stä meille tulee edelleenkin vikatietoja, vikabittejä.
mikä tarkoittaa siis sitä, että meidän pitää tämä Bow8 laittaa myöskin simulointitilaan, jolla huijataan sitten, että tämä on kunnossa tämä lähtöohjauskin. Minkä takia se nyt mukamassa ei ole kunnossa, niin meille IO-kehikkoa numero 15 ei tällä hetkellä ole olemassa. Mulla ei ole siellä siis IO-kehikkoa, joka kertoisi, että kaikki on kunnossa. Niin tuo näyttää vikapittiä sen takia. Mutta mä nyt simuloin tuon Bow8 tilan. Ja tässä on nyt sitten semmonen ero, että mun on turha tänne simuloida 0 tai 1, koska tämän Bow8 tilahan tulee aina täältä on lähdöstä, täältä MTR-lohkon on lähdöstä. Se käskee tätä lähtöä joko päälle tai pois. Ja sitten jos tämä Bow8 näyttää olevan kunnossa, niin tänne takaisin tulee sitten viaton tilatieto. Mutta mä voin kuitenkin laittaa tämän Bow8 simulointitilaan, jolloin se väittää tälle tulolle, että hän on kunnossa, mutta simulointitilassa. Mä laitan varmuuden vuoksi tuonne vielä 0, mutta sillä, että laittaako tänne 0 vai 1 ei ole merkitystä, mutta mä muistelen niin, että tänne piti kuitenkin joku arvo laittaa, jotta tuo vikapittikin, eikä tämä simulointipittikin täällä asetus päällä. Mä painan nyt apply. Ja tänne tulee nyt 128, ja niin kuin huomaatte, niin tämä on lähtö muuttuu nyt viattomaksi. Ja tämä käyttöliittymäsymboli, niin täältä lähti se vika- tai hälytysoranssi pois. Ja sen sijaan täällä on keltainen väri taustalla. Ja tämä keltainen taustaväri on tämmöinen huomioväri, joka tarkoittaa tässä symboliyhteydessä sitä, että hommapas herra tai rouva prosessiohjaaja, että tämä on simuloidussa tilassa nyt tämä moottoriohjaus. Ja täältä kun katsotaan tarkemmin, niin tilatieto vika 7, simulointi päällä. Joo, ja simulointi siis ei ole varsinainen vika, mutta se kuitenkin on hyvä operaattorin tietää, että tässä nyt ei ole oikeasti tämä moottori oikein prosessitiedon varassa, vaan meillä on simulointi tässä päällä. Ja nyt me voidaan kokeilla käynnistää tämä moottori. Eli operaattori voi käynnistää tämän moottorin klikkaamalla täältä moottorisymbolista ja vahvistamalla sen käskyn käyntiin painikkeen painalluksesta. Ja mitä silloin tapahtuu, niin valvoasema lähettää tänne M-pittiin 1. MA-valinta meillä on 0. Se tarkoittaa silloin, että tämä on manuaaliohjauksella tämä moottoritoimilohko, jolloin tämä moottoritoimilohko kyttää pelkästään tuota M-tuloa ja sen tilaa. Ja jos M-tulojen tulee 1, niin M-toimilohko pyrkii käynnistämään tämän moottorin. Ja jos tänne M-tuloon tulee 0, niin se pyrkii pysäyttämään tämän moottorin. Ja nyt se valvonta-aika, minkä tämä M-lohko odottaa, että tämä käyntitieto siirtyisi näyttää sitä käskettyä ohjaustilaa, niin se oli vain 4 sekuntia, niin mun pitää olla aika nopea tässä, joten mä valmiiksi otan tämän simulate-komennon täältä auki. Otan tuosta BIU8 kiinni, jotta mä pystyn sitten äkkiä laittaa tänne 1. Mä voin sen 1 laittaa siihen huulillekin, eli että moottori kävisi, mutta en paina vielä apply. Mitä pitäisi tapahtua, kun tää käynnistetään tämä moottori? Se operointiasema lähettää tänne M-bittiin 1, eli tuo bitti tuossa muuttuu 1. MTR-lohko huomaa sen, ja se ohjelma, mikä tällä MTR-lohkon sisällä on, niin laittaa sitten tuo on lähdön 1, jolloin tuonne Bow8 menee 1, ja sieltä tulee takaisin kytkettynä sitten 1 tänne takaisin. MTR-lohko toteaa, että ainakin Bow8 on siellä älyssään. Mutta sen jälkeen meillä on 4 sekuntia aikaa, niin vaihtaa tämä ins-tila 1, eli niin kuin simuloida, että se moottori oikeasti lähti käyntiin. Muuten MTR-lohko tekee hälytyksen. Eli annan käynnistyskäskyn, tuohon tulee 1, tuohon tulee 1, tuonne tulee 1 ja tuo 128 simulointitila edelleenkin pysyy päällä. Ja sen jälkeen mun pitää tämä 1 lähettää tuonne BIU8 simulointiin painamalla apply, jotta tämä MTR-lohko tulisi tyytyväiseksi sitä, että moottori lähti käyntiin. Eikä nyt painan 1 kerran, niin tulee tämä valikko ja täältä sitten pistän käyntiin ja samoin hyppään sitten tuonne valmiiksi näin. Tuohon tulee 1, tuonne meni 1, tänne pistää apply, niin se nyt lähti käyntiin. No siinä nyt tuli vika päälle jostakin syystä, että tämä lähti käyntiin omia aikojaan. Tuo on
lähtö ei mennyt nimittäin ykköseksi. Minkä takia se ei mennyt ykköseksi? Käyn kuittaamassa hälytykset pois. Tuo turhaan tuolla vilikuttele. Oliko tässä niin, että jos tuo simulointitilassa tuo Bow 8, niin tätä ei pysty käynnistämään tätä moottoria. Siinä voi olla semmonenkin homma. Katsotaanpa, yritetäänpä uudestaan. Eli mä lähetän käynnistystiedon, niin menneekö tuo on tuolla ykköseksi koskaan? Mä taas valmistelen tämän homma, että saadaan. Nyt se ei anna sitten zoomata tuota, tämä on ikävää. Noin, nyt saan kaikki näkyviin. No niin, eli pistän tuonne huudille tuon ykköseen. No, ei mulla ole siellä vieläkään näkyvissä kaikki tarpeellinen, eli mä haluan myöskin, että tuo lähtöpuoli näkyy tuolla. Ja nyt. Ykkönen sinne valmiiksi. Eli kun mä pistän täältä tämän käyntiin käskyn, niin tämähän kyllä meni ykköseksi. Mutta meneekö tuo ykköseksi ja seuraako tämä sitten automaattisesti sitten simuloituu tilaa? Käyntiin. Kyllä se meni. Joo, eli mä olin vaan liian hidas. Mä liian hitaasti painoin tuota applyta. Ja sen takia se M-lohko luuli, että se moottori ei lähtenyt ajossa käyntiin. Tänne ei tullut sitä ykköstä ajoissa. Siitä tuli sitten vika. No, pitää olla tosi nopea tuossa hommassa. Ja nyt mä valmistelen sitä se, että mä pysäytän valvomusta käsin tämän moottorin. Mä pistän tuon simuloinnin tuonne huulille jo, että se on käyntitieto on 0, mutta en paina vielä applyta, vaan täältä pistän että seis ja sitten käyn heti painamassa tuota applyta. No, ja homma meni taas ihan ok. Ja taas tuo keltainen väri tuolla taustalla tarkoittaa että simulointien päällä. Testausta varten voi teilläkin olla syytä niin laittaa näiksi valvonta-ajoiksi niin pitempi kuin se oletus 4 sekuntia, että sillä ei tule koko ajan hälytyksiä. Se pelkkä hälytyshän sinällään ei nyt niin vaarallinen olisi, mutta kun siinä on semmoinen juttu, että jos siellä tulee tämmöinen käynnistysvika, eli että se ei lähde ajoissa käyntiin tuo moottori, niin vaikka tämän bitin vaihtaa sitten ykköseksi sen 4 sekunnin kuluttua, niin tämä moottoritoimilohko on jo heittänyt hanskat tiskiin ja lähettänyt pysäytyskäskyn tänne Bow-kortille. Ja sitten kun tämä vaihtuikin ykköseksi sen jälkeen, niin tulee hälytys siitä, että se lähti omin päin moottori käyntiin. Eli toimilohko oli jo yrittänyt pysäyttää tuon moottorin, mutta se sitten sillä itseksiä lähti käyntiin, niin siitä tuli vika. Eli minäpä näytän, miten se taas tapahtuu. Mulla on siis tuo ykkönen tuolla huulilla. Laitan täältä käynnistyskäskyn ja sitten aikailen tuon applyn painamisessa. Täältä lähtee ykkönen ulos, tulee ykkönen takaisin, mutta kun tänne ei mene ykköstä ajossa takaisin, niin tämä moottoritoimilohko tekee hälytyksen ja pistää myöskin tuon lähtöohjauksen nollaan, että kun se huomaa, että homma ei toimi, niin ei yritetä käynnistää enää sitä moottoria. Ja tänne tuli sitten hälytys, valvontahäiriö päällä. Ja nytpä mä kuittaan nuo hälytykset. Ja yritän uudestaan käynnistää ja nyt on sitten nopeampi. Niin homma menee nyt sitten ok. No sitten jos mulla olisi joku sekvenssiohjelma esimerkiksi, jolla tätä moottoria ohjattaisiin, tai joku ulkoinen tieto, joka tätä moottoria ohjaisi, niin se ohjaus tehtäisiin sitten tämän A-bitin kautta. Ja mä voisin tehdä semmoisen esimerkin nyt sitten, että esimerkiksi vaikka jonkun pintamittauksen mukaan niin tätä moottoria käynnistetään ja pysäytetään. Kun pinta nousee yli jonkun minimirajan, niin sekoitin moottori sitten käynnistetään. Ja
sitten kun pinta laskee tarpeeksi alasti, se kotimoottori pysäytetään silloin, kun tämä moottori on automaatilla. Niin mä tekasin semmoisen analogimoduulin nyt sitten ja katsotaan samalla tuo moduulien välinen kommunikaatio siinä yhteydessä. Ja poistun tästä moduulista nyt, tai ainakin testimodista poistun.